opiskelijoihin, no asiari valmennuksessa, no opin aika paljon, vaikka harmitin, että en pystynyt olla aina mukana siellä netin kautta, kun tiistaina on ollut aina kerhopäivä siellä koulussa, mutta kyllä olen lukenut kaikki materiaalit ja olen vain valmennuksessa aloittanut katsoa kerho tästä näkökulmasta, että se on tuote ja se, vaikka me myymme tai emme myy, vaikka se on ilmaiseksi tai ei, mutta lapset ovat asiakkaita ja heidän vanhemmat ja meidän täytyy parantaa ja kehittää tämä tuote. Aikaisemmin en koskaan ajatellut, että matematiikan kerho voi olla tuote, mutta just valmennuksessa ja se on ollut tosi hyödyllinen.